Hei, olen Anastasia Kozlovski Koulutuskeskus Scientologiasta ja tämä on esittelyvideo Mindfulnessin perusperiaatteesta. Julkaistamme säännöllisesti mindfulness-meditaatioita nauhoitettuna ja on tarkoitus, että ennen kuin tekee niitä meditaatioita, niin olisi hyvä tutustua tähän esittelyvideoon ja noihin perusperiaatteisiin, jotta tekisi ne meditaatiot niin sanotusti oikealla hengellä, oikealla asenteella. Ja tässä videossa kerron just tiivistetysti noista periaatteista ja myös siitä, että esimerkiksi se, mitä mindfulness ei ole, mitä se on ja sitten missä asennossa siitä yleensä harjoitellaan ja minkä tyyppisiä mindfulness-harjoituksia on olemassa. Ja mindfulnesshän ei sisällä mitään uskonnollisia elementtejä, eli se on ihan riisuttu uskonnollisesta elementistä täysin, eli voi harjoitella mindfulnessia, jos on ateisti tai jos kuuluu johonkin uskontoon. Mindfulnessin tehosta on runsaasti tieteellistä näyttöä ja sitä harjoittelevat muun muassa urheilijat ja yritysjohtajat ja kaikki kiinnostuneet ihmiset, jotka haluavat parantaa sitä omaa elämänlaatua ja laskea stressiä tai parantaa keskittymistä. Ja myös kerron siitä, että mitä kaikkia tutkimustuloksia on mindfulnessista seuraavissa videoissa lisää. Eli yleisin väärinkäsitys on se, että mindfulnessia harjoitellaan ristiasennossa istuen tuntikausia. Eli jos haluaa, niin kyllä näinkin voi tehdä, mutta tämä ei ole ollenkaan pakollista. Ja voi harjoitella mindfulnessia missä tahansa asennossa. Ja on kahdenlaisia mindfulness-harjoituksia, sekä semmoisia niin sanotusti muodollisia, joihin on olemassa esimerkiksi näitä nauhoja, ja myös epämuodollisia, joita voi harjoitella ihan arjen keskellä ja työpaikalla, kotona, missä tahansa, missä sitä tarvitsee. Ja tämä mindfulness-asenne on erityisen tärkeä, koska erityisesti kun tekee näitä epämuodollisia harjoituksia arjen keskellä tai työpaikan palaverin keskellä, niin on hyvä muistaa, millä periaatteella tehdään, jotta siitä tulisi oikea mindfulness-harjoitus ja siitä olisi todellakin niin kuin apua. Ja ensimmäinen periaate on tiedemies-asenne. Eli otetaan semmoista uteliasta asennetta siitä kohtaan, mitä nyt tapahtuu ja siitä kohtaan, mitä nyt tarkkaillaan. Mindfulness-meditaatioissahan tarkkaillaan erilaisia asioita. Joskus harjoitellaan esimerkiksi muodollisissa meditaatioissa ajatuksia tai tunteita tai kehoaistimuksia tai jotakin ihan muuta. Niin riippumatta siitä, mitä tarkkaillaan, niin tarkkaillaan uteliaasti ja niin sanotusti just tiedemiesasenteella. Että kerätään sitä dataa niin sanotusti väitöskirjaa varten. Kaikki, mitä huomataan, on hyödyllistä ja mielenkiintoista. Toinen periaate on sellainen, että tarkkaillaan siitä, mitä tarkkaillaan kulloinkin hyväksyvästi ja myötätuntoisesti. Ja oma myötätuntoinen asenne ulottuu myös omiin reaktioihin, että vaikka jos mä tarkkailen omia ajatuksia ja huomaan, että onpa mulla paljon tuomitsevia ajatuksia, että mä tuomitsen esimerkiksi tuon ihmisen ja tämän tilanteen ja itseäni myös. Ja jotenkin ajattelen tosi niin sanotusti pahoja asioita tästä tietystä ihmisestä, niin
jos mä huomaan tämän asian, niin huomaan uteliaasti niin kuin ensimmäisellä periaatteella on tarkoitus ja myös ei-tuomitsevasti. Eli en ainakaan lähde tuomitsemaan itseäni tuomitsemisesta, kun joskus hän ei voi sille mitään, että on tämmöisiä ajatuksia, mutta ainakin voi kyllä voi vaikuttaa siihen, miten reagoi näihin omiin ajatuksiin, että lähteekö noista ajatuksista itseä tuomitsemaan. Tai voiko huomata ihan, okei, onpa mielenkiintoista, että mulla on tämmöisiä ajatuksia, aika tuomitsevia sellaisia ilmeisesti. Ja okei, nyt on näin. Mä hyväksyn tämän asian sellaisen kuin se on, kun se jo tapahtuu näin. Että ei nyt parane jotenkin kapinoimaan tai taistelemaan tämän asian kanssa, kun se on jo tapahtunut. Että hyväksyvästi vaan ja myötätuntoisesti tarkkailen, että mielenkiintoisia ajatuksia tällä kertaa. 3. periaate. Tässä hetkessä pysyminen. Mielellä on taipumus hirveästi vaeltaa, että joko se on sitten tulevaisuuden suunnitelmissa tai se on kovasti menneisyydessä, että miten se mun palaveri menikin. Ja myös mielellä on taipumus joskus niin sanotusti vatvata asioita, että vaikka jos mun palaveri menikin jotenkin mun mielestäni huonosti jollakin tavalla, niin mun mieli vatvoo ja kelaa sitä palaveria, että mitä kaikkea mä oon sanonut väärällä tavalla tai mitä kaikkea mä en ole sanonut, vaikka olisi pitänyt. Ja joskus ihan tuntikausia hän voi siellä tämmöinen kelausnauha pyöriä, että mitä kaikkea palaverissa tapahtuu. Enkä sitten huomaa, että mitä nyt, kun eletään kuitenkin tässä hetkessä aina ja siihen ainoastaan voidaan vaikuttaa, mitä nyt tapahtuu. Eli ei voi kovasti enää mitenkään vaikuttaa siihen menneisyyteen, kun se on jo tapahtunut, eikä sitten voi kovasti tietää, että mitä siellä tulevaisuudessa tapahtuu, vaan tämä oma vaikutusvalta ja hallinta ulottuu tähän hetkeen, mitä nyt tapahtuu. Ja sen takia harjoitellaan mindfulness-meditaatioiden avulla tässä hetkessä pysymistä, jotta voisi tarpeen mukaan sitten ainakin tietoisesti valita, että nyt mä elän tässä. Ja nyt kun mä huomaan, että mun mieli vaeltaa johonkin tarpeettoman asian mun mielestäni, niin mä voin palauttaa sitä mieltä helpommin tähän, mitä mulle on nyt merkityksellistä. Ja sitten se neljäs periaate on aloittelijan mieli. Eli kun me aloitetaan jotakin tekemistä, mitä ei ole koskaan aikaisemmin tehty, niin totta kai me ollaan ihan avoimia ja uteliaita ja jotenkin niin kuin nähdään, mitä tapahtuu jotenkin täydessä laajuudessa ja loistossa ja huomataan kaikenlaisia yksityiskohtia, ollaan kiinnostuneita siitä. Mutta sitten kun me ollaan jotenkin luokiteltu jotakin tapahtumaa vaikka tylsäksi tai jo nähdyksi tai muutenkin jotenkin huonoksi. Ja mielellä on taipumus kyllä luokitella kaikkia asioita, joko hyviksi tai pahoiksi tai jollakin tavalla luokitella. Niin sitten, jos asia menee johonkin tavallaan lokeroon jo valmiiksi, niin sitä on tosi vaikea nähdä siinä asiassa mitään semmoista arvokasta tai uutta. Ja me helposti mennään näiden meidän omien leimojen mukaan tavallaan ansaan, että jos mä kerran teen semmoisen päätöksen, että tämä asia on jotenkin niin kuin, ei ole mua varten, niin mä vaan oletan, että nyt jatkossakin on näin, vaikka kyllä voi tilanne muuttua huomattavasti. Ja tämä aloittelijan mieliala on tärkeää harjoitella sen takia, että kun meillä on semmoinen aloittelijan asenne, niin sitten meillä on mahdollisuuksia nähdä uusia ulottuvuuksia tutuissakin asioissa ja esimerkiksi työelämässä se on erittäin tärkeää, että voi esimerkiksi yrittäjänä nähdä uusia mahdollisuuksia kehitellä tätä
yritystoimintaa esimerkiksi. Ja kyllä ihan vapaa-ajalla ja ihan kotiarjessakin siitä on ehdottomasti hyötyä ja myös ihmissuhteissa. Et ei luokitella sitä ihmistä joksikin, vaan nähdään, että hän on erilainen. Ja se, että hän on joskus käyttäytynyt niin, ei tarkoita, että hän aina olisi semmoinen tietynlainen ihanaa tai tietynlainen kauhea. Aluksi ne periaatteet voivat kyllä kuulostaa monimutkaisilta, mutta kyllä ne avautuu sitten sen mukaan, kun tehdään näitä muodollisia ja epämuodollisia harjoituksia. Tsemppiä vaan mindfulness-harjoitteluun, kokeilkaa, miten nuo periaatteet toimii elävässä elämässä. Kommentoikaa ehdottomasti, mitä kaikkia huomasitte, kun sovelsitte näitä periaatteita sitten elämään. Voitte tilata tätä meidän YouTube-kanavaa, niin ensimmäisten joukossa sitten tiedätte, että milloin uusi video ilmestyy. Kiitos mielenkiinnosta ja palataan.